Moris kaikki! Oikein hyvää päivää, tai huomenta, tai iltaa, tai yötä, tai milloin sä ikinä satukkaan tätä videota katsomaan. Mun nimi on Ville, ja tässä on Hessu. Hessu on vähän hiljaisempi kaveri. Tänään mä ajattelin puhua sellaisesta psykologiaan liittyvästä asiasta, joka kiinnostaa mua ihan suunnattoman paljon. Täällä maailmassa kun elää, niin ei voi olla huomaamatta, että meillä ihmisillä on tosi monenlaisia mielipiteitä ja kaikenlaisia uskomuksia ja monenlaisia tapoja ajatella asioista. Ja nyt on huomattu, että meissä ihmisissä vaikuttaa kymmeniä tämmöisiä päättelyvirheitä, joita kutsutaan psykologiassa myös kognitiivisiksi vinoumiksi. Kognitiivinen, mitä se kognitiivinen tarkoittaa? Kognitiivinen. Eli sinussa ja minussa ja kaikissa, jotka täällä maapallon päällä elää, vaikuttaa tällaisia päättelyharhoja. Nämä toimii aika tiedostamatta. Me ei huomata näitä, jos ei me tutustuta niihin ja jos ei me tarkkailla jatkuvasti sitä, että syyllistetäänkö me näihin päättelyvirheisiin. Hessulla ei ole takana yhtä pitkää evoluutiota kuin meillä, joten Hessu toimii mahtavana esimerkkinä näissä meidän erilaisissa päättelyharhoissa, joita mä tuun nyt tässä esittelemään. Ensimmäinen päättelyvirhe on vahvistusilluusio. Vahvistusilluusio tarkoittaa sitä, että meillä ihmisillä on taipumus käsitellä tietoa sen mukaan, mitkä meidän omat uskomukset on. Eli me otetaan vastaan sellaista tietoa, joka vahvistaa meidän jo olemassa olevia uskomuksia ja asenteita, ja me ignorataan semmoista tietoa, jotka on jollain tavalla ristiriidassa meidän olemassa olevien uskomusten kanssa. Nyt jos kuvitellaan, että vaikkapa Hessulla olisi sellainen ennakkoluulo, että kaikki muslimit on terroristeja, niin silloin Hessu kulkisi tätä maailmaa eteenpäin, ottaen huomioon lähinnä sellaiset muslimit, jotka tekee ilkeitä asioita, jotka on terroristeja, ja ajatellen, että no okei, okay, ne muslimit, jotka ei tee sellaisia asioita, niin ehkä ne ei olekaan oikeita muslimia. Tämä vahvistusilluusio on myös syy siihen, minkä tekemme ihmiset yleisesti ottaen halutaan olla sellaisessa seurassa, jossa ihmiset on samaa mieltä meidän kanssa, ja vältetään sellaista seuraa, missä ihmiset on eri mieltä meidän kanssa, vaikka oikeasti meillä voisi olla aika tervettä olla tekemisissä enemmän sellaisten ihmisten kanssa, jotka on meidän kanssa eri mieltä asioista. Toinen päättelyharha on niin sanottu saatavuusharha. Eli me ihmiset otetaan paljon enemmän meidän päätöksenteossa huomioon sellainen tieto, joka on helposti saatavilla meidän mielessä. Tarkoittaa sitä, että jos mä haluan vaikka laihtua, niin mä otan paljon mieluummin huomioon sellaisen tiedon, joka on vahvasti mun mielessä. Eli mun ystävä on kertonut mulle, että hän nosti tämmösen ihme-dietti-pilleripakkauksen, jonka avulla hän laihtui 20 kiloa 3 kuukaudessa. Ja sitten jostain syystä mä luotan enemmän tähän ihme-dietti-pilleriin kuin siihen vanhaan totuuteen, että jos kuluttaa enemmän kuin syö, niin laihtuu. Eli me ihmiset saadaan luottaa ihan johonkin yksittäisiin kertomuksiin, koska ne on vaan vahvana meidän mielessä ja ne on helposti saatavilla. Tää näkyy esimerkiksi lentopelkoisilla. Lentopelkoiset pelkää lentämistä lentokoneessa, koska ne on ehkä nähnyt jonkun pahan lentoturman tai ne on kuullut jonkun lentoturmakertomuksen, joka on tosi vahvana niiden mielessä. Ja sitten ne ignoraa täysin sen tilaston, että paljon todennäköisemmin ne kuolee, kun ne ajaa autolla lentokentälle, kuin että ne lentää täältä Teneriffalle ja menee sinne auringon alle ja juo mahtavia juomia Teneriffan auringossa. Kolmas päättelyharha on pareidolia. Pareidolia tarkoittaa sitä, että me ihmiset nähdään tarkoituksenmukaisuutta siellä, missä sitä ei ole. Jos vaikkapa mun ladon seinälle ilmestyy muutama erikoinen täplä, niin mä saatan kuvitella, että hei, siinä on Jeesuksen kasvot tai Neitsyt Marian kasvot ja soitan tiedotusvälineet paikalle ja on ihan ihmeessäni, että nyt tapahtuu ihme täällä mun ladon seinässä. Lapsena, kun sä olet mennyt iltaisin nukkumaan ja kuulit sitä oksan koputusta ikkunaa vasten, niin sä kuvittelit, että ne on yläkerrassa asuvan haamun askeleet, tai kun sä näit siellä oven välissä joku varjo, niin sä ajattelit, että tuo varjo on joku ihminen, joka kulkee siellä. Voit keksiä lisää esimerkkejä itse. Neljäs ja tällä kertaa viimeinen päättelyharha on niin sanottu pelurin virhepäätelmä, joka tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että kun on joku tilanne, jossa todennäköisyydet ratkaisee, niin meillä ihmisillä on taipumus ajatella, että se mitä me ollaan aikaisemmin selviydytty siitä tilanteesta vaikuttaa jotenkin niihin tuleviin todennäköisyyksiin. Kuvittele itsesi pelaamassa Prisman eteisessä tuplapottia ja sä katsot jotain konetta, josta kukaan ei ole 20 kertaa voittanut mitään ja sä ajattelet, että nyt kun mä menen siihen koneen, niin mä voitan siitä 20€. Muutenkin meillä ihmisillä on taipumus vähätellä todennäköisyyksiä ja nähdä järjestystä todennäköisyyksissä. Eli kun sä kuuntelet vaikkapa sun iPodilta musiikkias ja sä ajattelet, että vitsi, nyt tuli 2 samantyyppistä biisiä peräkkäin, niin tää on joku iPodin järjestelmä, joka soittaa mulle vaan sellaista musiikkia, jota mä tykkään, tai jossain tietyssä järjestyksessä, vaikka oikeasti se algoritmi siellä taustalla olisi täysin todennäköinen. Meillä ihmisillä on taipumus nähdä järjestystä siellä, missä järjestystä ei ole.
Tähän loppuun vielä tämmönen pieni easter egg, että valtaosa teistä, jotka katsotte tätä videoblogia, olitte niin lumoutuneita tästä mun puheesta, että te ette huomannut, että hessu ei olekaan enää hessu, vaan se on mikkihiiri. Ei muuta kuin jäädä odottelemaan seuraavaa videoblogia. Jos sä tykkäsit tästä videoblogista, paina tilaa, paina peukkua, se ei vie kauan sun elämästä. Ollaan yhteyksissä Twitterissä, Instagramissa, laita kommenttia mitä tykkäsit. Edelleen saa laittaa ehdotuksia siitä millaisia videoita sä haluaisit täällä kanavalla nähdä. Se on moro! Tavasta puheesta, että te ette huomannut, että hessu ei olekaan enää hessu. Kissa tuli häiritsemään. Oh no!